löytyy Kosmiina tyttö. Hän on aivan ihana ja superreipas ja utelias. Hän otti meidät oikein innolla vastaan tänne koppinsa eikä moksiskaan, vaikka meitä on täällä 3 vierasta ihmistä ja Adina. Ja tosi iloinen, aivan ihana, aktiivinen ja energinen. Hänellä kyllä virtaa riittää. Ja hän kyllä tutki joka paikan, kun tänne päästiin. Nythän siihen kauniisti rauhoittui.